Varovainen ei masa. Ei, Tatu. Täällä on joku hörhö soittelee yhtä ja samaa levyä tää meidän paikalla koko ajan. Soittaa tää Marko de Vito. Niin. Shit. Hei. Mikä kaveri sä oikein oot? Erittäin hyvä kaveri. No, tää on meidän mielenosoituspaikka. Ota toi kamera, se lähde pois. Tai toi pois. Ei, tämä kulma on meidän. Tää kulma on meidän tässä. Ota pois ja lähde pois. Lähde pois. Totta kai sä lähdet. Sä et anna mulle mitään poistamiskäskyjä. Perustuslaki, sananvapaus. Sä et voi tulla meidän mielenosoituspaikalle. Hei, kuunteles nyt. Et sä voi tulla meidän mielenosoituspaikalle. Sä et voi tulla meidän mielenosoituspaikalle. Sähän puhut paskaa. Niin, meidän mielenosoituspaikka on Paasikiven aukio. Kysy poliisilta, minne voi tulla mielenosoituspaikalla. Vastaus on joka paikalla. Et sä voi meidän alueelle tulla, kun sä et ole meidän yhdistyksessä kuuluvainen. Tässä on. Tämähän on ihan pöllö kaveri. Eihän tää oo sun mielenosoituspaikka edes. Et sä oo anonut tähän mitään mielenosoitusta. Sä et oo ilmoittanut mihinkään mielenosoitusta tähän näin. Ei mitään. Laitat poikki sen. Ei kun pitää. Poikki sen. Joo. Nyt ukko. Sä lähdet rammarista. Älä koske muuhun. Älä koske muuhun. Älä koske muuhun. Mä tiedän